Olemme Antti Kyliäisen kanssa pohtinut suurta haastetta. Miten rakentaa hyvä yritys? Paremmin menestyvä, paremmin asiakkaita palveleva, parempi työpaikka. Antti on väitöskirjassaan selvittänyt hyveiden merkitystä toiminnalle. Hyveet ovat yritykselle arvoja tärkeämpiä, koska ovat konkreettisia tekoja. Hyvällä työkaverilla on työkaverin hyveet, työntekijällä työntekijän hyveet ja johtajalla johtajan hyveet. Jos tarvittavat hyveet puuttuu, tulos ei ole edes tyydyttävä, saati paras mahdollinen. Hyveet luodaan yhdessä, työpaikalla ja asiakastyössä. Hyveiden varaan rakennettu kulttuuri ei syö strategiaa, vaan ruokkii sitä. Mietimme Antin kanssa, olisiko strategiatyöhön hyvä liittää hyveiden pohdinta. Saisiko strategia silloin siivet?